Hyvät yliopistolaiset ja yliopiston ystävät, bästa universitetsmedlemmar och universitetets vänner, dear members of the university community and university's friends. Helsingin yliopisto täyttää tänään 380 vuotta. Tervetuloa juhlimaan kanssamme. Olen Jari Niemelä, yliopiston rehtori. Tänä vuonna juhlaohjelmassamme on juhladialogi, jonka käyn yliopiston hallituksen varapuheenjohtajan ja hybridikeskuksen johtajan Teija Tiilikaisen kanssa. Tervetuloa, Teija. Helsingin yliopisto on Suomen vanhin yliopisto, joka on ehtinyt nähdä monenlaisia aikoja, kuten vuoden 1827 Turun palon. Nyt olemme jälleen keskellä historiallista tapahtumaa, toki kovin erilaista kuin Turun palo. Tämä kevät tullaan muistamaan aikana, jolloin yhteisömme suojeli jäseniään virustartunnalta varmistamalla, että pysymme toisistamme fyysisesti kaukana. Mutta kuten presidentti Niinistö totesi osuvasti, on tärkeää varmistaa, että pysymme henkisesti lähellä toisiamme. Olenkin iloinen siitä, että digitalisaation ansiosta voimme juhlia yliopistoamme yhdessä, vaikka emme fyysisesti samassa paikassa olekaan. Olemme Helsingin yliopisto. We are the University of Helsinki. Millaisia ajatuksia tänään sinun mieleesi herää, Teija? Niin, Helsingin yliopiston hallitus on hiljattain hyväksynyt yliopistolle uuden strategian. Sen kunnianhimoisena visiona on tieteen voimalla maailman parhaaksi. Tuohon maailmaan, kansainvälisyyteen ja globalisaatioon, jonka osana yliopistokin toimii, liittyy parhaillaan paljon ongelmia. Niistä kaikista vaikea virusepidemia on tänään päällimmäisin. Sen leviäminen globaaliksi pandemiaksi kertoo, mistä globalisaatiossa viime kädessä on kysymys. Valtioiden yrityksillä rajoittaa viruksen leviämistä rajoja palauttamalla ja ihmisten liikkumista rajoittamalla on vain hyvin rajallinen teho. Nyt tarvitaan laaja-alaista globaalia yhteistyötä viruksen nujertamiseksi, ja tässä yhteistyössä myös tieteellä on keskeinen rooli. I vår internationella omgivning finns det dock faktorer som försvårar ett sådant välfungerande samarbete. Den internationella ordningen genomgår en maktpolitisk brytningstid. Den existerande globala ordningen med dess normer och institutioner utmanas av nya aktörer. Det har blivit klart att våra värden, demokrati, mänskliga rättigheter och rättsstatlighet inte är allas värden. Och att de utmanas också i våra egna samhällen. Autoritäärisen vallankäytön malli vahvistaa roolia maailmassa ja demokratioiden haavoittuvuuksia, yhteiskunnan avoimuutta, sananvapautta ja oikeusvaltiojärjestelmää käytetään nyt myös niitä itseään vastaan. Tiede puolestaan on luonteeltaan universaali. Tieteen ja tutkimuksen pätevyys ja relevanssi mitataan tieteellisin eikä poliittisin metodein. Ihannetilanteessa globaali poliittinen järjestelmä kannattelee yliopistoja ja tutkimuslaitoksia sekä tarjoaa niille edellytykset tutkimuksen riippumattomuuteen ja keskinäiseen yhteistyöhön. In authoritarian systems, science is not independent of politics, and research institutes are often subordinated to state control and have to make compromises on their outcomes. In a strengthening global confrontation, science becomes an element of competition and rivalry between states, with research institutes becoming targets of political influencing. Trust among academic institutions suffers, and the principle of universalism of science is getting weaker. It is unforgivable that a human catastrophe as dangerous as the current virus epidemic is being used through major disinformation campaigns as a political instrument against the scientific community in order to weaken trust in European medical authorities. De frågor som du Teija poängterade angående vetenskapens förhållande till globaliseringen är sådana som vi funderar över här vid universitetet.
I Finland är situationen fortfarande rätt så bra då det gäller vetenskapens betydelse i samhället, eftersom forskningens frihet står i lagen och vi brukar lyda lagen så att säga. Men en trend som är emot och bagatelliserar forskningen börjar växa även i vårt land. Det är därför väsentligt att vi här vid universitetet visar hur viktigt forskningen är, både för att öka vår kunskap och för att förbättra underlaget för samhälleliga beslut. Och det är viktigt att komma ihåg att Helsingfors universitet är internationellt. Och inom våra samarbetsnätverk, speciellt här i Europa, har vi diskuterat just frågorna som du tog upp här. Vi är oroliga för vetenskapens självständighet och dess frihet. Och vi är också oroliga för att vetenskap och forskning kan styras av politiska behov och kan missbrukas för politiska ändamål. Därför vill vi samarbeta med andra universitet för att förstärka vetenskap och vårt bildningsuppgift. Och här finns också en ypperlig möjlighet för studenterna och lärarna att diskutera frågor kring forskningens självständighet, frihet och dess användning. Kuten äsken totesit, tässä tieteen merkityksen korostamisessa meitä auttaa uusi strategiamme. Strategia pohjautuu meille tärkeisiin arvoihin, sivistykseen, totuuteen, vapauteen ja yhteisöllisyyteen. Näkisin, että sivistyksellinen pääoma on se voima, jolla rakennamme Suomen ja koko maailman tulevaisuutta ja hyvinvointia. Kyse ei ole pelkästään kirjaviisaudesta, vaan myös avarakatseisuudesta, henkisestä kypsyydestä ja empatiataidoista. Sivistys on oikeastaan ihmisiksi olemista. Ja on ollut ilo nähdä, miten vahvasti yhteiskuntamme sivistys näkee näin kriisiaikana. Ihmiset ovat keksineet uusia tapoja auttaa toisiaan. Naapureille käydään kaupassa, konsertteja voi katsoa netissä ja niin edespäin. Täällä yliopistolla esimerkkeinä ovat opetus- ja vuorovaikutuksemme, jotka ovat saaneet uusia muotoja, erityisesti digitaalisia muotoja. Tieteellisen tutkimuksen johtotähtenä on totuuden tavoittelu, ja kuten Jari sanoit, se on myös yliopistomme keskeinen arvo. Tutkimusmenetelmät perustuvat tiedeyhteisön hyväksyntään, ja tieteelliset johtopäätökset nojaavat laajaan vertaisarviointiin. Viime vuosina informaatioteknologia ja yhteiskuntien poliittinen polarisaatio ovat muuttaneet informaatioympäristön luonnetta. Sosiaalisen median mukaantulo on tehnyt yhteiskunnalliseen keskusteluun osallistumisen helpommaksi ja madaltanut kynnystä sananvapauden käytölle ja yhteiskunnallisten mielipiteiden esittämiselle. Social media has, on the other hand, provided a platform for a strengthening political polarization where extreme views dominate and the style of argument takes priority over the value of truth. A characteristic of this post-truth era is that knowledge is manipulated on the basis of political needs. Also, scientific knowledge becomes a part of this game, where the truthfulness of knowledge is challenged through political instead of scientific arguments. Political decisions are justified with knowledge suitably picked up for the purpose or separated from its proper context. En ändring av informationsomgivningen återspeglar sig också i vetenskapens samhälleliga roll och uppskattning. Informationsomgivningens otydliga och kakofoniska karaktär gör det svårare för vetenskapsidkarna att få fram det egna arbetet, kunskapen som bygger på vetenskapliga metoder i samhället. Tässäkin murrosajassa tiedelaitosten johtajilla samoin kuin kaikilla tieteen edustajilla on suuri vastuu. Kuinka tuoda tiede lähemmäs kansalaisia näkyväksi osaksi kaikkia yhteiskuntaa, sen perusarvoista kuitenkaan tinkimättä? Teija, you discussed very well the post-truth time in which we are right now. It's obvious that universities must demonstrate the importance of truth and free research.
And these both, truth and freedom, are our values. These and the third of our values, which we called in English Bildung, Sivistus, Bildning, are needed to support the importance of research and higher education in the society. Actually, we are never going to reach absolute truth, but we are approaching the truth study by study. And I feel that it's important to remember that in order to approach the truth, research has to correct itself, and it is important that research is free to do this. As you pointed out, we have woken up to this post-truth times. And to make sure that research has its role in the society, we have started a campaign in the social media. As you said, social media has made participation in societal discussion easier, but also more polarized. We want to avoid polarization, but we encourage researchers to show what they do and why research is important. We call this campaign That is why I tweet campaign, suomeksi Siksi twiittaan -kampanja. Olemme keskustelleet tässä Jarin kanssa monenlaisista vaikeuksista Helsingin yliopiston toimintaympäristössä. Vaikka ympäristö on muuttunut vaikeammaksi tieteen universaalisuuden ja totuusihanteen näkökulmasta, yliopistojen roolina ei ole sopeutua muutokseen, vaan kannatella arvojaan niistä huolimatta. Tieteen kumulatiivisuus on kestänyt maailmansodat ja epidemiat. Meneillään oleva maailmanlaajuinen pandemia on yhteinen haaste monelle tieteenalalle, aina lääketieteistä useille yhteiskuntatieteiden aloille, joissa nyt pohditaan taloudellisen ja yhteiskunnalliseen vakauteen ja kriisinsietokykyyn liittyviä kysymyksiä. Tässäkin vaikeassa tilanteessa globaalin tiedeyhteisön tulisi kyetä saumattomaan yhteistyöhön kansalaisten ja yhteiskuntien parhaaksi. Miltä tieteen esimarssi näyttää ja mikä on Helsingin yliopiston rooli siinä? Vad betyder fullständig kompromisslöshet beträffande det vetenskapliga sanningsidealet för Helsingfors universitet? Hur återspeglas de demokratiska värdena, mänskliga rättigheter, rättsstatsprincipen och yttrandefriheten i universitetets vardag? And how should we as scholars react when we are told that these values are as political as those we see to be undermining freedom of science in authoritarian states? Yliopistomme strategian otsikko Tieteen voimalla maailman parhaaksi sisältää juuri niin vahvan sitoumuksen tieteen rooliin kuin meidän aikamme edellyttää maan johtavalta tiedelaitokselta. Helsingin yliopiston on seisottava arvojensa takana. Hienosti sanottu, Teija. Ja nostit tässä esiin monia yliopiston kannalta oleellisia kysymyksiä. Totesit hienosti, että yliopistojen roolina nykyisessä poliittisessa ilmapiirissä ei ole sopeutua kyykytykseen, vaan korostaa tieteen merkitystä. Helsingin yliopistossa työskentelemme tieteen merkityksen puolesta korostaen arvojamme. Arvoistamme sivistys sisältää sekä tiedollista että henkistä kypsyneisyyttä. On muuten hienoa todeta, että Helsingin yliopiston ylioppilaskunnan juuri hyväksytyssä strategiassa yksi arvoista on juuri sivistys. Tämä osoittaa, että myös opiskelijat ovat kiinnostuneita ja pitävät sivistystä tärkeänä. Sivistys tarkoittaa myös sivistynyttä tapaa elää yhdessä luonnon kanssa. Tämä on minulle läheinen aihe. Ihmisen ja luonnon vuorovaikutukset ovat monimutkaisia, ja eläinten hyödyntämisen laajeneminen ja elinympäristöjen kutistuminen saattaa johtaa siihen, että uudet taudit leviävät entistä helpommin myöskin ihmiseen. Siksi emme voi enää kohdella luontoa kaltoin, vaan meidän on pidettävä huolta luonnosta, jotta se pitää huolta meistä, kuten tapaan sanoa. Tämä liittyy Helsingin yliopistoon siten, että yksi tavoitteemme on edistää kestävää kehitystä ja vastuullisuutta, muun muassa parantamalla ekologista kestävyyttämme ja saavuttamalla hiilineutraalius strategiakauden aikana. Kuten todettu, sivistyksen lisäksi arvojamme ovat vapaus ja totuus.
riippumattoman tutkimuksen ja opetuksen edellytys. Neljäs arvomme on yhteisöllisyys. Tämä nousi erittäin voimakkaasti yliopistoyhteisöstä viime kevään toimintaympäristön analyysissä. Strategiassamme yhteisöllisyys määritellään laajasti. Olemme tasa-arvoisia ja yhdenvertaisia sekä moniarvoisuutta ja toisten kunnioitusta vaaliva yhteisö. Lisäksi yhteisöllisyys kasvaa demokraattisista vaikutusmahdollisuuksista. Näin ollen näkisinkin, että yhteisöllisyys nimenomaan tarkoittaa sitä, että tuomme tieteen merkityksen esiin yhteisvoimin tässä ajassa. Emme myöskään jätä kaveria pulaan, vaan pidämme kaikista huolta. Näillä sanoin toivotan teille kaikille hyvää yliopiston juhlapäivää. Med dessa ord önskar jag er alla en fin årsdag. With these words, I would like to wish you a happy annual celebration. Myös minä haluan toivottaa kaikille hyvää juhlapäivää. Ja Helsingin yliopiston hallituksen puolesta haluan myös kiittää yliopiston johtoa ja kaikkia yliopistolaisia työstänne hienon yliopistomme eteen. Juuri tänään tuo työ on erityisen vaativaa. Työskentelemme poikkeusoloissa, jotka vaativat meiltä niin sopeutumiskykyä kuin erityistä henkistä kestävyyttä. Kiitos, kun silti jaksatte ponnistella yhteisen tehtävämme edessä. Kiitoksia vahvalle yliopistoyhteisölle. Kiitos teille.